Joku on pulassa! Apuani kaivataan! Hyvää iltaa, herra konduktööri. Jaa, ette tainneet pelästyä yhtään. Hyvin meni, Arto. Se on siili. Ne pitävät kovasti etanoista. Heippa, Siili. Siili. Ne pitävät kovasti etanoista. Heippa, Siili. Se kääriytyi palloksi. Niin, Pipsa. Se on hyvin ujo. Tule esiin, herra Siili. Älä pelkää. Mahlahanat edessä, on aika jarruttaa. Tulehan, Tom. Auta Tulehan, Tom. Auta kääntämään hanoja. Ne ovat niin tiukat. Tollaaninto! Missä te olitte? Kunnat oli täällä. Tässä. Otin valokuvia tällaisesta koneesta. Joo, ne. Nyt napataan ne. Ne lähti jo pois. Ne tapaa Donkolla Toren. Minä keksin aivan uuden leikin. Olen tehnyt ruokaa. Meille. Meille? Pesä. Ei ihme, että hermostuit, kun siirsimme. Yritit suojella munia. Täällä on jotain muutakin. Olin etsimässä. Vaikka kello on jo paljon, hän lukee pitkyvän sadun hevosesta. Sitten hän halaa Mikkoa ja sammuttaa valon lähtiessään. Imposible. Me ganó una sola luciérnaga. Eihän se olekaan oikea lohikäärme. Ei tietenkään ole Tuomas. Mitä luulet?